koska oikeille sokopalta jälleen ja johtavaksi on tullut jo. Viis, jahata viiettä voitto. 4-0 on voitot. Koko ajan pahenee. Mutta. Sanottako, että vielä on niinku suukot helppo pitäisi olla. Tosi ennen oli, mutta Ruotsin petässä oli vielä heille, mutta kun on Open Petan, se on ollut jo vähän aikaa, niin moni on oppinut pelaamaan. Silloin kun se Open Peta tuli, niin sille oli varmasti aika hyppää porukkaa. Mutta palaatiin, niin onneksi on muihun huono rank. Voidaan Mudlockilla hyökätä. Mitäs nyt tehdä? En tehdä näin. Vähän aika tyhmästi tehty. Kuitenkin 2-3-4 on käessä. Joka vuorolle kuitenkin jotain. Nyt ei oo sitä peruspiistiä, niin mikä tuli? Raptori, sitä ei oo. Tulee raptori. Mä olen tämän niin kuolleen. Päätettäisiin sillä jotta tekemään sehän käti mun kuningasta. Kuningasta, kun oikeesti se on herouttamaan sanon kuninkaan. En tiedä minkä takia. Hero kuningas ihan sama asia. Ja nyt eikö rekruitten tapa tuon? Elä tapa, jes nyt. Nyyppä. Ootko nyyppä nyt tehdä? Otetaan 2 korttia. Otetaan heti board kontrolli. Tästä mä tykkään tästä. Nyt mä... Tässä mä näillä tehdään, ne koodilla tehdään. Tapetaan taunti. Ehkä, se näytä vähän huonoa. Kuitenkin nyt on korttia käessä hyvin. Tässä nyt taas olla valinnan varraa. Mafie Eulandaita vastaan. Hieno nimi Hermanni. Ja paniikissa tauntti. Ei, miksi saata pois? Joo, ei mitään. Tuo tauntti ihan paska. Ja meillä on jolo pomppari. Meillä on 2 näitä, mutta palata yhden, niin sitten mulla on jo yhtään maan. Yksi mana jää, eli se on turhaa. Sinänsä myös tämä on turha. Laitetaan tilaa, että... Tuisi de pomppaa, mutta on tuolla. Nyt se tuo elossa laitetaan Holdmaster. Ei tämä kyllä, tämä ei ole biisti, voi hittoa. Mutta kuitenkin. Saatiin pöytään joku kohti, se on aina tärkeä. Ei, nyt on mulla onneksi... Onneksi mulla on multisot. Ei, 3 tavalla. Nuo on rasittavia. Nuo on saakeli, että nuo on rasittavia. Mä, nyt mä teen, mitä mä teen. Tai en tiedä. Pitäis mä vielä Hueroni oottaa. Mä haluan oottaa. Tämä on vähän turha käyttää tähän. No ehkä 1 manaa. Älyttää nyt pojat jäädä. Täältä niinku ammattilaiset, niinku näin. Niinku huomaatti. Ihan oma mielestä ihan hyvää pellua. Vaikka kustinkin tämä on hyvä kortti, mutta se onkin aina käytettävä. Ja sitten kannattaa aina loppuunkaan odottaa sitä, saattanut jo hävitä peliä siinä kohdassa. Nyt se saa ainakin 2 tauntia pois. Eninkin sano oman 3 heti perään. Tuo, no tuo oli vähän niinku taas... Se ala... Laito niinku ajatteli. Kuitenkin meillä on etu taas. Tämä on hyvä tyhjentäjä. Laittaa 2-3, niin ping, osuma. Osaa se 3 mannaa. Siitä ei tääkään mitään.
Jätkä, voi sanoa, että sulla on aika paljon tauntteja, että tuolla pelillä ei tässä pelissä pärjätä. Se voi tuntua alussa hyvältä, mutta minäkin alussa luulin, että se on hyvää, että on tauntteja paljon, mutta todellakin se on ihan perseestä. Niin tietenkin iskee vaan. Nyt taas mietitte. Toki voi jo tämä. Mutta vetään tämä. Mutta ei haittaa erilaista väliä. Mikä mulla on semmoinen, että tämä on hyvä, tässä pelissä hyvä hallinta, niin voi jää vähän erilaista, mutta kyllä tuo oli hyvä peli oli tuokin. Hyvä oivallus. Mutta laita korttia pöytään. Kello on 11:30 yöllä. No ei sinne mitään. Hienoo! Kuitenkin kun mulla on hunteri, mä tämän voittuu. Sarke. Kaksi sarkea on kädessä. Oikein tämä matsi loppuu nyt. Tämä loppuu. Sori, ei vielä, mutta kerrankin mulla kävi tuuli. Tämä on vähän tyhmää, mutta laitan nyt to herro pois. Nyt mä laitan tällä tappaa tämän, niin mä soitin tällä. Peli on minun voitto on tullut, kun meillä on tämä herro poveri. Jos sen ei ruppe ihme tavalla hejaalaan, niin 2x8 hejaalia lyön. Niin niinkö just näin? Ei mitään, mä oon toinen sarki. Se on vaan kakkonen. Eli mä oon 7, tämä on 9, tämä on kepöydässä. Ei oo enää. Korjaan 5. Mutta meillä on aina niin ihana Ragnaros. Joka takuulla antaa sinulle elämäsi kyykit. Ammu palaliin ja pylly. Jees, okei. Well played. Et tapaa minua yhdessä roolissa, mä tiedän sen, et tapaa. Ja tyhjän samalla pöyttää. Mafia, hei, hävi, se perkne on, bye, hävi siitä. Tämä on sitä kuulussaa lopun alkua, eli kun Mertanilla sanoo, lopun alkua. Oi vittu. Tämä peli ei olekaan vielä ohi, sori. Sori. Oi vittu. Tällä saan 2, meillä on 3, meillä on 5 maakkeja. Mikäs kortti tämä nyt oikein on? Mulla tämmöstä on ollutkaan. Eikö aini se? Se arketti se. Nyt jos se ei ole taika, niin mulla on tähän voittu. Se ei stealthia ei nimittää tapaa. Niin se on niinku vähän niinku pienimuotoinen seifi tässä minulla. Mä varmistan voittoni tältä, jos sillä ei ole taikaa. Vittu jos se lyö tuolle 20, niin sillä on muuten pamaa. Vittu, sehän rupes jätkä rupes pelaamaan. Nyt on vaan 5 healthia, mutta mitä se nyt teki? Osuu tuon taunttiin. Hei.
Nyt kävi, voin sanoa, että kävi pienoinen tuuri, mentiin jota niin suomeksi sanottuna. Kusilaari, nyt ollaan Soutsi Deck Hunter, eli saakelin piraatti. Victory! Joo, ei näitä mitään mania, että meillä on. Paljon meillä on rahaa. 10 taas saatiin lista, eli meillä on 170. Saataisi arena runi, mutta... Onko tullut? Hei! Missä meidän questit on? Näköjään muistakin tulee myöhemmin sitten. Niitä kyllä pitäisi tulla sille, että vaikka et vellaa, niin pitäisi aktivoitua silti. Mutta en tiedä. Jatketaan ensi videossa. Se on. Morjens!